Jokinomäki ja tulen Hämeenlinnasta. Olen täällä eduskunnassa yhden viikon TET-harjoittelijana. Nyt haastattelen kansanedustaja Timo Heinosta. Timo, mistä sait idean lähteä mukaan politiikkaan? Joo, moikka Maria. Kiva kun tulit tänne. Tosi mukava, että järjestö, että pääsit TETiin eduskuntaan. Eduskunta on tosi mielenkiintoinen paikka varmaan nuorellekin nähdä. Miten mä tulin politiikkaan? No mä olin aika lailla sun ikäisenä, eli tällaisena nuorena, kasiluokkalaisena, aktiivinen nuori siellä omassa kotikunnassani, eli Lopella, sun naapurikunnassa, pienessä kunnassa. Ja mä lähdin siellä tekemään, olin rippikoulussa isosena ja sitten olin kunnalla kesätöissä, niin lähdin tekemään sitten kavereiden kanssa 16-vuotiaana meidän kuntaan nuorisotilaa. Ja muu luotti silloin meidän nuorisosihteeri tosi paljon ja antoi nuorelle pojalle tämmöistä vastuuta. Ja siitä ehkä heräsi semmoinen kiinnostus niitä yhteisiä asioita kohtaan. Mutta kyllä iso merkitys sit on ollut mulla. Mulla on ainakin ollut ja toivottavasti sullakin hyviä yhteiskuntaopinmaikkoja, hissanmaikkoja. Ja ne herätti mulle sellaisen kiinnostuksen myös niihin yhteisiin asioihin. Sitten kun mä olin 18, itse asiassa ne vaalit ei ollut ihan silloin sinä vuonna, vaan että mä olin jo sitten opiskelemassa lukion jälkeen opettajaksi, niin olin ekan kerran kuntavaaleissa ehdokkaana, kun pystyin olemaan. Ja nyt on puolet elämästäni ollut sitten siellä valtuustossa. Että mulle tullut niin kuin lopulta työksi. Okei. Kauan sä oot tullut mukana politiikassa? No mä lähdin politiikkaan jo vähän ennen kuin mä tulin kunnanvaltuustoon, eli presidentinvaalit mua innosti silloin ja liityin kokoomukseen ja sitten sieltä kunnallisvaaleihin. Ja niissä ekoisvaaleissa mä pääsin sitten valtuustoon. Ne vaalit oli vuonna 1996, eli 21 vuotta sitten. Ja niin kuin sanoin, nyt mä oon puolet elämästäni ollut sitten siellä valtuustossa. Ja itse asiassa viime viikonloppuna meillä oli siellä sun kotikaupungissa Hämeenlinnassa, Vanajanlinnassa sitten mun kansanedustajuuden 10-vuotisjuhlat. Ja mä oon pitkään tehnyt tätä työtä. Tein sitä silloin, kun mä olin opiskelija. Mä tein sitä sitten, kun mä olin opettaja. Olin myös yrittäjänä. Ja nyt kun mä oon kansanedustaja, niin tietysti mä teen politiikkaa täällä eduskunnassa työkseni, mutta myös oon jatkanut siellä omassa kotikunnassa ja Hämeessä. Että pitkä ura takana ja intoa vielä riittää. Okei. Mitäs sä yleensä teet vapaa-ajalla? No mulla on vapaa-aika tietysti tänä päivänä aika paljon. Mulla on 2 pientä lasta, 4-vuotias ja 7-vuotias. Ja kyllä iskän aikaa aika paljon vielä, mutta mulla on samalla lailla kuin sulla, niin mun sellainen rakkain harrastus on ratsastus. Mä aikanaan etin silloin parikymmentä vuotta sitten itselleni harrastusta ja hevoset vei mun sydämeni. Oon tykännyt ratsastaa tänä päivänä. Intoa on enempi kuin ollut aikaa siihen, mutta kyllä se on se mun juttu. Se on, voi olla, ettei se ole sulle niin vaikeaa kuin mulle. Mulle se on niin vaikeaa, että siihen joutuu keskittyä tosi tarkkaan ja silloin unohtuu kaikki murheet valtion taloudesta ja kaikesta muusta politiikasta ja muustakin. Mutta sitten niiden lasten ja vähän itsenikin takia niin mä aika paljon luonnossa tykkään liikkua, harrastaa lintuja, luontojuttuja, retkeilyä, sen tyyppistä. Ja kyllä sitten isona juttuna mulla on myös hevosvoimat vähän toisella tavalla, eli moottoriurheilu, eli motorsportin parissa teen tänäkin päivänä vähän jopa työtäkin, mutta ehkä enempi se on mulle tänä päivänä harrastus. Okei, miltä kansanedustajan päivä yleensä näyttää? No kansanedustajan päivät on hirveän erilaisia, että no jos semmoista ihan peruspäivää hakee, niin ehkä se alkaa niin kuin tänäänkin, että mä olen puolustusvaliokunnassa. No usein sitä ennen mä olen jo käynyt muutaman puhelinpalaverin tai muutamia juttuja käynyt puhelimessa läpi ja sitten tavannut mun avustajan. Ollaan Derjan kanssa vähän käyty sitä aamun ja sen päivän juttua läpi. Mutta sitten mä menen puolustusvaliokuntaan, sitten mä menen sieltä valtiovarainvaliokuntaan. Ne on niin kuin se mun päivän ne kokoukset eduskunnassa. Sitten sieltä normaalina päivänä täysistunto on noin kello 14 ja aika usein sitten iltaisin kaikkea muuta. Eli sinne iltaan mahtuu, jos ei täysistunto kestä myöhään, niin siellä on usein sitten puhujatilaisuuksia. Nyt tietysti kuntavaalit mua pitää vähän kiireisenä ja itse asiassa nyt perjantaina mä tulen Hämeenlinnaan sellainen pieni ihmetilaisuuteen malliksi tämmöisen. Pääsen catwalkille kävelemään sitten ja esittelemään hyväntekeväisyys muotinäytökseen, niin kaikkia sellaisia juttuja. Ja,
Ja viikonloppuna itse asiassa menen ratsastuskeskus Ainoon kutsuvieraaksi katsomaan vähän kouluratsastusta ja mitä kaikkea siinä sitten olisi. Eli tämä on hirveän monipuolinen työ ja oikeastaan tätä tekee meistä kansanedustajista oikeastaan kaikki vähän eri tavalla. Eli ne normikokoukset on kaikille kutakuinkin samanlaisia, mutta sitten on hyvin erilaisia tapoja tehdä. Että mulla on sitten aktiivinen blogi ja aktiivinen some ja kaikki muut, niin nekin on mulle osa työtä. Okei. Kuinka paljon sä käytät kansanedustajan töihin aikaa? No niin kuin tuossa vähän päivää kuvasin, niin ne päivät on mulle kyllä sellaisia niin kuin aika lailla, no voisi sanoa, että työ on vähän niin kuin 24/7, mutta semmoinen ehkä normaali päivä on semmoinen 12 tuntia pyöreästi tavalla tai toisella tässä kansanedustajan työssä. Että kyllä tämä oikeastaan niin paljon vielä aikaa kuin vaan sille antaa. Okei. Missä kaikissa valiokunnissa sä oot mukana? No mä oon ollut kansanedustajana nyt sen 10 vuotta ja mä oon ottanut sellaisen tavoitteen, että mä haluan niin kuin omaa osaamistani laajentaa, kun mä olin aikanaan maikka. Niin mä tulin sivistysvaliokuntaan silloin tänne, sitten mä olen ollut ympäristövaliokunnassa, sitten mä olen ollut puolustusvaliokunnassa, missä mä olen nytkin, ulkoasiainvaliokunta, mikä on tämmöinen eduskunnan yksi arvostettu iso valiokunta, niin siellä olen saanut tehdä 4 vuotta töitä. Ja nyt valtiovaroissa, mikä vastaa valtion rahan käytöstä, ja siellä myös vedän sitten asunto- ja ympäristöjaosta. Eli tällä hetkellä tämmöinen kattaus, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja valtion taloutta, ympäristökysymyksiä, rakentamista. Eli siitä se mun tämänhetkinen työ niin kuin rakentuu. Mutta mä oon koettanut niin, että mulla olisi niin kuin erilaista osaamista ja halunnut itseänikin vähän kehittää tässä duunissa koko ajan. Matkustatko paljon työn takia? No kyllä tässä työssä jonkun verran matkoja tulee, eli saa matkustaa tai joudun matkustamaan kuinka vaan. Siellä on paljon ihan tiukkoja työmatkoja ja sitten on sellaisiakin kohteita, mitkä on myös mielenkiintoisia ihmisenä nähdä. Että mä olin esimerkiksi Nepalissa, pääsin tutustumaan kehitysyhteistyöjuttuihin, mitä me tehdään Nepalissa. Ja sitten mä kävin myös Afrikassa, Tansaniassa, Etiopiassa ja niiden tämmöisiä isoja kehitysyhteistyöhankkeita. Niistä on muun muassa täällä mun YouTube-kanavalla omakin video, missä vähän kerron siitä, mitä me siellä ollaan niin kuin Suomena tehty ja on valtiovarojen jäsenenä sinne päässyt. Mutta sitten on paljon ihan sellaisia tiukkoja työmatkoja niin Eurooppaan, Brysseliin, Tukholmassa usein, Tallinnassa usein, Euroopan maissa ehkä enempikin. Mutta sitten sellaisia hienoja kokemuksia taas, että kun mä teen tuon sportin ja urheilun parissa töitä, niin kävin esimerkiksi olympialaisissa, olin siellä mukana Suomen joukkueen kanssa ja se oli valtion liikuntaneuvoston varapuheenjohtajalle kyllä hieno kokemus. Okei. Sä oot ehdolla kuntavaaleissa, niin mitkä on sun 3 vaalilupausta? Okei. No ehkä ensimmäinen on se, että mä lupaan tehdä jatkossakin aina parhaan, niin se on ollut mulle sellainen niin kuin yksi konkreettinen lupaus. Sitten mulla on ollut toisena usein sellainen, minkä mä oon pukenut sanoiksi niin, että teot on kauneinta puhetta. Että mieluummin niin kuin tehdään asioita ja ollaan niin kuin mieluummin menossa eteenpäin, kun jämähdetään paikalle tai mennään taaksepäin. Eli koko ajan meidän pitää myös miettiä, mitä voidaan tehdä uudella tavalla, mitä täytyy uudistaa. Ja jos otetaan sitten kolmanneksi vähän jotain konkretiaa, pieni kunta, niin mä haluan, että me saadaan sinne Lopelle lisää asukkaita. Ja siinä paras keino on se, että me pidetään huolta meidän perheiden palveluista, eli mä toivoisin, että me voitaisiin tarjota varhaiskasvatuksessa hyvää hoitoa lapsille pienissä ryhmissä, myös erilaisille perheille ja erilaisille lapsille. Ehkä ne on sellaisia, mitä mä voisin niin kun ehdottomasti haluta olla edesauttamassa jatkossakin. Ja sitten se, että me pidetään huolta meidän kouluista, niin peruskoulusta kuin omasta lukiostakin, nekin on myös vetovoimatekijöitä ja tietysti elinkeinopolitiikkaa, että ne on ehkä niitä kärkiä, mutta se, että tehdään mieluummin kuin vaan puhutaan. Onko aina ollut kiinnostunut politiikasta? No kyllä mä aika pitkään olen ollut kiinnostunut. Niin kuin mä tuossa alussa totesin, niin mulla ehkä se kiinnostus lähti jo herään sieltä koulusta, mun hyvistä opettajista, jotka näitä asioita piti esillä, mutta sitten ehkä mieluumminkin sellainen, että mitä politiikka sitten on, niin sehän on ihan niitä sellaisia tavallisia arjen juttuja, että jos Mari, niin kuin sun koulussa, niin se, että minkälaisessa koulussa sä olet,
niin se on politiikkaa. Se, että onko se koulu sisäilmaltaan hyvä, onko se hyvä opetus, sekin on politiikkaa. Se, että mihin kouluun sä sitten sen jälkeen jatkat, meneekö ammattikouluun, lukioon, niin nekin on myös niin kuin politiikkaa, vaikka ne on ihan näitä tavallisia arjen asioita. Että ehkä mä oon itse sit lopulta, kun sen on niin kuin oivaltanut, että ei, jos joku sanoo, että ei puhuta tänään politiikkaa, niin sitten voi kysyä, no mistä me sitten puhutaan? No okei, voidaan me puhua kavereista ja muusta, mutta et kyllä ne tämmöisiä aika niin kuin arjen tavallisia juttuja on, mitä se politiikka on. Ja mua on kiinnostunut esimerkiksi oma kotikuntani, mutta myös sitten, kun mä aikuiseksi kasvoin, niin vähän huoli toisistakin ja siitä, että me pidettäisiin kaikista huolta, niin kyllä se sieltä on niin kuin tavallaan kasvanut se mun kiinnostus tähän, että meillä olisi sellainen yhteiskunta, että ketään ei jätetä, tuetaan niitä, ketkä apua tarvitsee, mutta toisaalta annetaan myös vaikkapa sit niillekin mahdollisuudet menestyä, joilla on sitten vaikkapa lahjakkuutta urheilussa johonkin tai taiteessa tai miksei tieteessäkin. Eli annetaan niin kuin jokaiselle hyvät mahdollisuudet tässä elämässä. Jos sä olis kansanedustaja, niin mikä se olisi? No joo, tää on aika mielenkiintoinen. Mä olin opettaja silloin, kun mä tulin kansanedustajaksi, mutta mulla on myös tämmöinen pieni media-alan firma, eli mä tein MTV:lle moottoriurheilua ja olen tehnyt selostajan töitä ratakisoissa, ralleissa. Selostan vieläkin Suomen MM-rallia. Mitäköhän mä sanoisin? Voi olla, että mä olisin ollut välissä vähän aikaa ihan toimittajana, selostajana, urheilun parissa. Voi olla, että mä olisin nyt, kun mulla on perhettä ja lapsia, niin mä olisin ehkä voinut palata sitten semmoiseen säännöllisempäänkin arkeen, mitä joskus kansanedustajan työssäkin kaipaa. Eli mä voisin olla vaikka erityisopettajana. Mä tykkäsin hirveästi sellaisista nuorista, jotka tietyllä tavalla olivat vähän vaikeita. Niin mun mielestä niiden kanssa oli tosi hieno tehdä duunia. Okei. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos Mari sulle. Ja hei, näitä videoita löydätte mun kotisivuilta lisää. Siellä on näitä ajankohtaisia vartteja, mutta myös lyhyempiä videoita. Käykää katsomassa niitä. Ja myös mun kotisivuilla joka päivä blogia ja somekanavistakin löydätte, mihin tässäkin haastattelussa viitattiin. Ja katsotaan, mitä toi Mari tässä viikon aikana nyt ehtii tehdä. Ja laitetaan Marinkin TED-viikosta vähän sitten kuvia tonne meidän somekanaville ja myös kotisivuille. Moikka!